Paranna autosi viihdetarjontaa Pioneerin täysin uusilla digitaalisen median vastaanottimilla. MVH 8200 BT ja MVH 8200 ovat täydellisiä kumppaneita, joiden kanssa nautit multimediasta tien päällä. Kumpikin malli on todella hyvän näköinen, tarjoten samalla ylivertaisen liitettävyyden, jonka ansiosta nautit ajamisesta entistä enemmän. Unohda CD- ja DVD-levyjen lataaminen soittimeen ennen kuin istut ratin taakse. Sen sijaan yksinkertaisesti liitä iPodisi, matkapuhelin, USB-tallennusväline tai SD-muistikortti laitteeseen voidaksesi nauttia kaikista niiden sisältämistä videoista, kuvista ja musiikista. Liittäminen käy käden käänteessä. USB-portti sijaitsee kätevästi irrotettavassa etupaneelissa. Löydät SD-korttipaikan aivan sen takaa. Voit laittaa pienen irrotettavan etulevyn helposti mustaan pussiin lähtiessäsi autosta tehokkaan varkauden estoratkaisun ansiosta. Katso DivX-elokuvia, JPEG-kuvia tai katso oman iPodisi albumitaidetta vastaanottimen integroidulta korkealaatuiselta 3 tuuman TFT-näytöltä. Intuitiivisen käyttöliittymän ansiosta pääset helposti katsomaan liitettyyn laitteeseen tallennettuja soittolistoja, albumitaidetta ja videoita. Laitteen pyörivän 7-tie-säätimen ansiosta voit siirtyä kuuntelemaan juuri niitä MP3, VMA tai iTunes-musiikkitiedostoja, joita haluat kuulla. Nauti kaikesta musiikistasi sen alkuperäisen runsauden ja yksityiskohtien ollessa tallella. Advanced Sound Retriever-teknologia auttaa palauttamaan musiikin yksityiskohdat, jotka menetettiin pakattuja musiikkitiedostoja luotaessa. Haluatko säätää äänentoiston tasot vastaamaan juuri omaa henkilökohtaista makuasi? 8-kaistainen graafinen toistokorjain antaa sinun säätää taajuusvasteen korjaustasot vastaamaan omaa musiikkityyliäsi. Kumpikin malli sisältää kaiken tämän. Lisäksi Pioneerin MVH 8200 BT sisältää Parrot Bluetooth-modulin. Tämän avulla voit puhua turvallisesti soittajien kanssa kädet vapaana integroidun mikrofonin kautta. Autojen äänijärjestelmien vallankumous. Pioneerin MVH 8200 BT ja MVH 8200. Astu tulevaisuuteen. Halutessasi lisätietoa, käy katsomassa kumpaakin mallia niitä koskevilla sivuilla Pioneerin verkkosivustolla.